Hyvää keskiviikkoaamua kaikille ja lämpimästi tervetuloa tähän verkkotilaisuuteen. Tässä tilaisuudessa pureudumme julkisen hallinnon tarkennettuihin API-linjauksiin. Tämän tilaisuuden järjestää valtiovarainministeriön tiedon hyödyntämisen ja avaamisen hanke. Olen Miina Arajärvi ja työskentelen hankkeessa erityisasiantuntijana ja tänään juonnan tätä verkkotilaisuutta. Tänään on siis tarkoitus pureutua noihin tarkennettuihin API-linjauksiin. Linjausten valmistelutyö käynnistyi viime syksynä ja alustavat API-linjaukset valmistuivat viime vuoden lopulla. Noita alustavia API-linjauksia oli mahdollisuus kommentoida otakantaa.fi-palvelussa tammikuun aikana ja niitä käsiteltiin myös helmikuussa kaikille avoimessa verkkotilaisuudessa. Tammikuun kommentointikierroksella saatujen kommenttien sekä helmikuun tilaisuudessa saadun palautteen perusteella lähdettiin sitten työstämään noita tarkennettuja API-linjauksia. Tarkennetut API-linjaukset ovat olleet kaikille avoimesti kommentoitavissa Google Docsissa huhtikuun aikana ja me ollaan myös pilotoitu noita API-linjauksia Veron, Tilastokeskuksen, Valtiokonttorin ja Kelan kanssa. Ja tänään tässä tilaisuudessa on tarkoitus käydä läpi noita tarkennettuja API-linjauksia ja saada teiltä syötteitä ja näkemyksiä myös noihin toimeenpano-ohjeisiin. Eli on tärkeää, että annatte meille palautetta sekä niistä linjauksista, mutta myös sitten esitätte näkemyksiänne ja ajatuksianne siitä, että mistä tulisi ohjeistaa, jotta sitten noiden linjausten käyttöönotto olisi helpompaa. Me tullaan tänään tässä tilaisuudessa hyödyntämään Mentimeter-työkalua tuon kommentoinnin tukena, mutta sen lisäksi teillä on mahdollisuus esittää kommentteja ja kysymyksiä tuonne chattikenttään. Kaikkiin kommentteihin ja kysymyksiin emme välttämättä pysty reagoimaan, mutta joka tapauksessa kaikki kysymykset ja kommentit tullaan läpikäymään ja huomioimaan tuossa linjausten valmistelussa tai niin kuin viimeistelyssä, voisi oikeastaan sanoa, sekä sitten niiden toimeenpano-ohjeiden valmistelussa. Vilkaistaan seuraavaksi tuota ohjelmaa. Sen tulisi näkyä myös siinä teidän Stream-sivun alalaidassa. Eli näiden tervetuloa sanojen jälkeen niin on tarkoitus mennä itse päivän teemaan, eli noihin tarkennettuihin API-linjauksiin. Ja nuo tarkennetut API-linjaukset meille tulee esittelemään Maaret Saukonoja KPMG:ltä. KPMG on ollut vahvana tukena tässä linjausten valmistelutyössä viime syksystä lähtien. Ja meillä on hyvin aikaa noiden linjausten läpikäyntiin ja kommentointiin. Eli siihen on varattu riittävästi aikaa ihan tuonne kello 10.30 saakka. Ja sen jälkeen tulen vetämään päivää vähän yhteen ja kertomaan myös noista jatkoaskelista sitten, että miten tästä edetään noiden linjausten viimeistelyssä ja toimeenpano-ohjeiden valmistelutyössä. Tästä tilaisuudesta on tulossa tallenne ja tekstityksen kera, ja se tallenne on saatavilla valtiovarainministeriön verkkosivulta toukokuun loppuun mennessä. Tätä tilaisuutta seuratessa on hyvä muistaa, että tässä on tosiaan tässä lähetyksessä noin 30 sekunnin viive. Eli se on hyvä huomioida noita kommentteja antaessa ja tätä tilaisuutta seuratessa. Jos teillä tulee mitä tahansa kysyttävää itse linjauksiin tai ylipäätänsä hankkeen muihin työpaketteihin liittyen, niin voitte olla yhteydessä suoraan hankkeen sähköpostiin tiha@vm.fi.
Suosittelemme myös käyttämään hankkeen Trello-alustaa, josta on saatavilla hankkeen eri työpaketteihin liittyviä tietoja työpaketteihin liittyvistä toimenpiteistä ja työn alla olevista asioista, tapahtumista sekä muista viestinnän toimenpiteistä. Mutta pidemmittä puheitta niin mennään itse tuohon päivän teemaan ja noiden tarkennettujen linjausten läpikäyntiin. Ja seuraavaksi annan puheenvuoron Maaretille. Ole hyvä, Maaret. Kiitos, Miina. Eli tuossa onkin näkyvillä tämän päivän sisällysluettelo. Eli ihan alkuun kurkataan, mitä APIt eli ohjelmointirajapinnat on, mikä niiden määritelmä on. Sitten palautetaan mieleen, mitä me oikein ollaan tekemässä, mitä tuotoksia tästä API-linjausten kehittämistyöstä muodostuu. Vilkasta aikataulua, missä tällä hetkellä mennään. Miinasta hyvin tuossa jo briefasi, mutta katsotaan vielä pikkasen, mitä ollaan tehty ja mitä tullaan tekemään. Ja sitten käydään nopeasti läpi API-linjausten tavoitteet, ja tämän päivän sitten pääfokus on tuolla tarkennetuissa API-linjauksissa, jotka on jaettu 3 tasolle, niin käydään ne taso kerrallaan läpi, ja aina jokaisen tason läpikäynnin jälkeen te pääsette sitten Mentimetrin avulla jälleen kerran kommentoimaan noita linjauksia. Yes. Eli mitä ohjelmointirajapinnat on? Tämä on itse asiassa tämä termi API herättänyt aika paljon keskustelua siitä, että pitäisikö käyttää suomenkielistä määritelmää vai voidaanko käyttää englanninkielistä lyhennettä. Mutta kyse on siis sama asia. API eli Application Programming Interface on suomeksi ohjelmointirajapinta, johon tuolla tiedonhallintalaissa viitataan vielä tämmöisellä termillä kuin tekninen rajapinta. Ja kaikessa on kyse samasta asiasta, eli puhutaan siitä, miten sovellukset, ohjelmistot tai järjestelmät voivat vaihtaa keskenään tietoa. Ja tässä on nyt vielä sitten toi API-arvoketjukuva, joka on siis lainattu Euroopan komission julkaisuista, missä nähdään API omana itsenäisenä tuotteenaan. Eli käytännössä voidaan mieltää niin, että jollain toimijalla, esimerkiksi virasto tai kunta tai muu julkisen sektorin toimija, oppilaitos, heillä on hallussaan jotain tietoa tai jotain toimintoa, josta olisi hyötyä jollekin toiselle. Ja tähän kuvaan sitten tulee nämä ohjelmointirajapinnat eli APIt, eli joku toimija, joka voi olla sama kuin se kenellä se tieto tai toiminto on hallussa, tai se voi olla yhtä hyvin joku erikin toimija, lähtee rakentamaan rajapintaa sen tiedon päälle. Ja se rajapinta on nyt sitten tämä API, johon tullaan myöhemmin viittaan termillä ohjelmointirajapinta. Ja ehkä semmoinen huomioon otettava asia on, että tuo ohjelmointirajapinta, niin sen elinkaari voi alkaa paljon myöhemmin kuin mitä sen tiedon elinkaari on alkanut. Ja se ohjelmointirajapinta, sen elinkaari voi päättyä ennen kuin sen tiedon elinkaari päättyy. Eli siinä mielessä se on pikkasen irrallinen siitä tiedosta tai toiminnosta, jota se tarjoaa. Muita tämmöisiä oleellisia rooleja on API-hyödyntäjät. API-hyödyntäjä on toimija, se voi olla sama, eli se voi olla se sama oppilaitos tai sama virasto tai sama kunta, joka sen tiedonkin omistaa. Tai sitten se voi olla joku toinen, joka haluaa sitä tietoa hyödyntää omassa sovelluksessa tai palvelussaan. Ja loppukäyttäjät on niitä, jotka käyttää noita sovelluksia tai palveluita. Eli jos mietitään kuntien tarjoamaa dataa tai valtion virastojen tarjoamaa dataa tai julkista dataa, niin jos mietitään, että kansalainen on loppukäyttäjä, niin hyvin harvoin kansalainen on API-hyödyntäjä itsessään. Harva meistä osaa koodata sillä tasolla, että haluaa rajapinnoista suoraan hakea, vaan me tarvitaan käytännössä myös noita API-hyödyntäjien väliin, jotka tarjoavat sen datan siinä muodossa, että sitä voi loppukäyttäjät hyödyntää. Yes. Tässä on vielä sitten pikkasen tyypitystä. Tämä oli siellä Google Docsissa kommentoitavana, eli osittain on vähän mietitty sitä, että mihin nämä API-linjaukset koskee, mihin rajapintoihin nämä liittyy. Tämä on hyvin yleinen tällä hetkellä käytössä oleva luokittelu monesta eri lähteestä varmistettu. Eli rajapinnat voidaan jakaa sisäisiin tai ulkoisiin. Ja sisäiset rajapinnat on käytännössä tarkoitettu oman organisaation sisäiseen käyttöön. Eli ne voi olla niitä teidän omien tietojärjestelmien välisiä rajapintoja,
tai tietojärjestelmän sisällä olevia rajapintoja, joita tietojärjestelmä itse hyödyntää. Niissä voidaan käsitellä oikeastaan mitä tahansa tietoa, oli se turvaluokiteltua tai julkista tai salassa pidettävää tai henkilötietoa. Sitten on nämä ulkoiset ohjelmointirajapinnat, jotka voidaan jakaa kumppani- tai julkinen tyyppisiin. Ja näissä on se ero, että nämä kumppanirajapinnat rajoitetaan. Eli voit määrittää, kenelle se rajapinta on tarkoitettu. Että nyt se on tarkoitettu vain tälle tietylle virastolle tai se on tarkoitettu vain tälle tietylle toimijalle. Se voi olla rajoitettu useammalle ja voit itsekin toimia siinä hyödyntäjänä. Ja koska se on rajoitettu, niin siellä voi myös liikkua oikeastaan mitä tahansa tietoa. Eli jos jaat tai integroidut esimerkiksi jonkun toimijan kanssa ja tavoitteena on siirtää turvaluokiteltua tietoa, siinä hyödyntää ohjelmointirajapintoja, niin kyse on silloin tämmöisestä kumppaniapista. Julkiset apit taas on tarkoitettu kenelle tahansa, jolloin ne ei voi sisältää oikeastaan muuta kuin julkista tietoa. Julkisessakin apissa voit vaatia käyttäjätunnistusta, eli haluat tietää, kuka sitä tietoa hyödyntää, mutta ei ole tarpeen niin kuin tarkistaa sitä, että onko sillä oikeus saada se tieto, koska kaikilla on oikeus saada se tieto. Mutta yhtä hyvin se voi olla myös tunnistamaton, eli julkisesti saatavilla oleva rajapinta, jota kuka tahansa voi hyödyntää. Ja jos miettii meidän API-linjauksia, niin meidän pääfokus on tällä näiden ulkoisten ohjelmointirajapintojen puolella. Eli tavoitteena on kuitenkin saada sitä yhteentoimivuutta eri toimijoiden välillä, mutta ollaan tehty nämä linjaukset niin, että näistä olisi myös sinne sisäisten ohjelmointirajapintojen kehittämiseen hyötyä. Tässä on sitten ihan pikaisesti nämä, mitä tuotoksia meillä muodostuu. Eli me ollaan määritetty ylätason tavoitteet ja pohdittu, että mitä hyötyjä näiden tavoitteiden avulla voidaan saavuttaa. Ja siltä pohjalta ollaan sitten muodostettu linjaukset 3 eri tasolle. Ja nuo tavoitteet käytännössä on näille API-linjausten ylläpidolle siinä mielessä, että kuka sitten taho ottaa API-linjaukset ylläpidettäväkseen, niin miettii esimerkiksi, että saavutettiinko nuo tavoitteet, onnistuiko tämä API-linjausten toimeenpanotyö, niin siinä voidaan aina peilata siihen, että mitä me yritettiin saavuttaa. Mutta sitten mikä niin kuin teille on se tärkeä, niin on nämä itse linjaukset, strategisen, taktisen ja operatiivisen tason linjaukset. Ne on ne asiat, mitä sitten halutaan tehdä. Ja niiden toimeenpanon tueksi tulee tosiaan koulutuksia, esimerkkejä, ohjeita, jotka tällä hetkellä on ihan vasta aihiotasolla ja tänään saatte sitten kertoa, että millaisia ohjeita tai esimerkkejä mistäkin asiasta kaipaisitte. Tässä on pikkasen enemmän näitä tasoja tai avattu nämä tasot. Eli tästä tasojaosta saatiin pikkasen palautetta, että onko tämä nyt oikea. Ollaan nähty, että edelleen haluttaisiin tämä tasojako pitää. Eli strategisen tason linjaukset on suunnattu organisaation johdolle. Ja siellä linjataan sitä, että miten suunta ja tavoitteet pitäisi APIen kehittämiselle organisaatiossa asettaa ja miten se ylipäänsä se kehittäminen mahdollistetaan. Taktisella tasolla on sitten kyse niin kuin kokonaisuuden hallinnasta. Eli jos mietitte organisaatiotanne, teillä on aivan varmasti kymmeniä, satoja ohjelmointirajapintoja käytössä, joko niin, että tarjoatte ne tai hyödynnätte niitä. Niin tämä taktisen tason linjaukset on suunnattu sitten sille tasolle, jonka pitäisi hallita sitä koko kokonaisuutta ja ymmärtää, että mikä merkitys niillä ohjelmointirajapinnoilla sen organisaation tietojärjestelmiin, prosesseihin, tietoihin, toimintoihin on. Operatiivisen tason linjaukset taas on sitten niitä, jotka menee ehkä sinne sovelluskehitystiimeille, ylläpitotiimeille, sinne oikeaan tekemiseen. Ja siellä linjataan siitä, että miten se yksittäinen ohjelmointirajapinta tulisi kehittää ja miten sitä pitäisi ylläpitää. Tässä on nyt pikkasen aikataulua. Eli vihreällä näkyy ne asiat, joita ollaan saavutettu. Me niin kuin Miina tuossa sanoi, niin 2 kommentointikierrosta on takana, pilotointi on takana. Ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että viimeistellään näitä linjauksia. Eli kaikki ne kommentit, mitä tänäänkin tuutte tuon Mentin kautta antaa, tai mitä olette Google Docsiin antanut, tai piloteissa ollaan saatu teiltä palautetta, niin huomioidaan ja nämä linjaukset käydään vielä kertaalleen läpi, että onko ne nämä, miten niitä pitää muuttaa.
Ja sitten arvokas on noi ohjeistus, eli mitä ohjetta tarvitsee. Me ollaan ihan alkuvaiheessa siinä ohjeiden luonnissa, joten nyt on hyvä tilaisuus vaikuttaa. Syksyllä tulee sitten lausuntokierros, jossa viimeisen kerran pääsee sitten varmistamaan ja tarkistamaan nuo linjaukset ja ohjeet, ja me ollaan vielä varattu sinne viimeistelyyn pikkasen aikaa ennen kuin loppuvuodesta tulisi sitten koulutukset ja näiden linjausten julkaisu. Tässä on sitten yhtenä kuvana kaikki tavoitteet ja linjaukset. Eli meillä on 5 tavoitetta tuolla ylhäällä sinisenä, ja nyt tässä kohti meillä on kullakin tasolla 4 eri linjausta. Edellisessä tapaamisessa, kun näissä merkeissä tavattiin, niin saatiin palautetta, että pitää kiteyttää ja tiivistää. Linjauksia koettiin, että on hiukan liikaa, vaikka toisaalta ne koettiin hyödyllisiksi. Nyt on määrää vähennetty, näitä on tiivistetty, ja tänään onkin sitten mielenkiintoista kuulla, että ollaanko tiivistetty liikaa, pitääkö täältä jotakin hajottaa, jotakin tarkentaa, vai miten koette nämä uudenlaiset linjaukset. Käydään tosiaan jokainen kerros läpi ja jokainen linjaus yksitellen läpi, ja pääsette niitä sitten aina heti kommentoimaan sen läpikäynnin jälkeen. Tähän on muutamia merkattu jo saatujen palautteiden mukaan, että mihin me joudutaan, tai ollaan jo tunnistettu, että joudutaan vähän miettimään sitä, että onko se linjaus relevantti, onko se muotoiltu oikein, pitäisikö niitä hajottaa vai mitä meidän pitäisi sille tehdä. Että ollaan jo todettu, että ihan tuommoisenaan se linjaus ei välttämättä toimittaisi sanoma, mitä me yritetään sillä sanoa, niin ei tule riittävän selkeästi esiin. Tässä on sitten nämä tavoitteet. Eli tavoitteet on tosiaan 5, ja nämä on niitä asioita, mitä me noilla linjauksilla pyritään edistämään. Ja jos katsotaan tuosta, niin ensimmäisenä siellä on asiakaslähtöisyys ja yhteistyö, ja se tarkoittaa sitä, että me pyritään edistämään asiakaslähtöisten rajapintojen kehittämistä ja sen asiakaslähtöisyyden huomioimista koko ohjelmointirajapinnan elinkaaren ajan. Eli ei vaan tarpeiden kartoitusvaiheessa, vaan ihan sinne ylläpitoon asti, niin huomioitaisiin asiakkaat ja asiakkaiden tarpeet. Toinen tärkeä asia tässä tavoitteessa, mitä haluttaisiin edistää, niin on sisäinen ja ulkoinen yhteistyö. Sisäinen yhteistyö organisaation sisästä, siellä kommunikaatiota, ja sitten ulkoinen yhteistyö on sitten toisten toimijoiden kanssa, oli ne sitten yksityisen sektorin tai julkisen sektorin toimijoita. Ja mitä hyötyä asiakaslähtöisyydestä ja yhteistyöstä olisi, niin jos me kyetään tekemään asiakaslähtöisiä rajapintoja, ne tulee todennäköisemmin käyttöön kuin sitten sellaiset, joissa ehkä se asiakastarve on ohitettu, eli käyttöasteen kasvu. Ja sitten yhteistyössä iso merkitys on siinä, että osaaminen, kokemus, ratkaisut, tämmöisiä asioita kyettäisiin jakamaan sekä siellä organisaation sisällä eri tiimien ja yksiköiden välillä, että sitten muiden toimijoiden, mahdollisesti vertaisverkkojen kautta esimerkiksi toisille toimijoille. Uudelleenkäytettävyys, sillä haetaan sitä, että ne ohjelmointirajapinnat olisi löydettävissä ja ne olisi otettavissa uudelleen käyttöön, eli hyödynnettävissä uudelleen. Ja tämä sitten taas mahdollistaa sen, että kehittämistyö nopeutuu, kun kyetään rakentamaan jo olemassa olevan päälle. Toisaalta päällekkäisen työn määrä vähenee, koska ei tehdä sitä samaa rajapintaa uudestaan ja uudestaan, vaan jos se on jo olemassa, niin käytetään sitä. Ja sitä myötä sitten julkishallinnon tuottavuus kasvaa. Lisäksi tästä uudelleenkäytettävyydestä on säädetty sekä julkisuuslaissa että avoimen datan direktiivissä, niin nähdään, että yksi hyöty niillä linjauksilla, jotka palvelevat tätä tavoitetta, niin on se, että noiden lakien toimeenpano edistyy. Yhteentoimivuus 3. tavoitteena, niin tämä on jaettu 2 osaan: teknisen yhteentoimivuuden edistämiseen ja semanttisen yhteentoimivuuden edistämiseen. Eli tekninen yhteentoimivuus tarkoittaa sitä, että ne eri ohjelmointirajapinnat kykenisivät juttelemaan keskenään helpommin, ja semanttinen yhteentoimivuus sitä, että se tietomuoto, mitä siellä liikutellaan, niin olisi yhdenmukainen, ettei joka kerta tarvitse miettiä sitä, että
mitä joku kenttä tarkoittaa tai missä kentässä joku tieto tulee, vaan olisi yhteisiä koodistoja, sanastoja, tietomalleja. Ja tällä kanssa haetaan sitä, että kehittämistyö nopeutuu ja tuottavuus kasvaa. Tietoturva ja tietosuoja yhtenä tavoitteena, ja näissä on käytännössä näiden huomioimisen edistäminen on se tavoite. Ja siinä on se hyöty, että tietojen eheys, luottamuksellisuus ja saatavuus kasvaa. Ja sitten jos me huomioidaan tietoturva ja tietosuoja, niin niihin liittyvien lakien ja asetusten toimeenpano totta kai myös edistyy. Laatu tavoitteena on uusi. Tämän tilalla oli täällä aikaisemmin vaatimuksenmukaisuus ja parhaat käytännöt. Ne otettiin pois ja todettiin, että se mitä me oikeasti tavoitellaan niin on laatu. Ja laatu yhtenä määritelmänä on tällainen, että ohjelmointirajapintojen ominaisuudet tai kyvykkyydet täyttävät hyödyntäjänsä tarpeet ja odotukset. Se mitä me tällä haetaan niin on juurikin tuota. Ja sitä, että julkishallinnon ohjelmointirajapinnat niin voidaan olettaa niitä jonkinlaista laatua, jonkinlaista tasalaatuisuutta. Se kasvattaa hyödyntäjän tyytyväisyyttä, mikä taas nostaa niiden rajapintojen käyttöastetta. Toisaalta kehitystyö nopeutuu, kun voit jo odottaa, että tietyt asiat on kunnossa niissä rajapinnoissa, ja se taas kasvattaa tuottavuutta. Nämä tavoitteet sai kommentteja siellä Google Docsin puolella. Yhtenä oli tämmöinen, että miten tiedon liikkuvuus, eli pitäisikö se näkyä täällä tavoitteissa, ja sillä haetaan oikeastaan semmoista asiaa, että kansalaisen näkökulmasta mun ei tarvitsisi syöttää tietoja niin kuin kerran johonkin paikkaan, ja sitten se on muiden tahojen käytettävissä se mun antama tieto automaattisesti. Uudelleen käytettävyyden ja yhteentoimivuus herätti semmoista kysymystä, että onkohan ne päällekkäiset tavoitteet, ja toisaalta yhteentoimivuus nähtiin keskeisenä tavoitteena. Laatu ehkä herätti eniten sitten kommentteja, että sisältyykö se tällä määritelmällä asiakaslähtöisyyteen, ja voiko sitä määrittää itsenäisesti, vai muodostavatko muut tavoitteet yhdessä laadun. Tämmöisiä kommentteja saatiin näihin liittyen. No sitten on strategisen tason linjaukset, ja näitä on tosiaan 4. Hiukan eri, tai kaikki itse asiassa eri asiaa. Tässä on ensimmäinen on, että ohjelmointirajapinnat ovat ensisijainen väline tietojen ja toimintojen jakamiseen ja hyödyntämiseen. Toinen, ohjelmointirajapintojen kehittämistä johdetaan. 3, hankinnoissa varmistetaan yhteentoimivuus muiden tietojärjestelmien kanssa. Ja 4, ohjelmointirajapintoja kehitetään yhteistyössä sisäisten ja ulkoisten sidosryhmien kanssa. 2 ensimmäistä tuolla on jo, että ollaan huomattu, että jotain pitää tehdä. Ja mä sitten kun käydään nämä läpi, niin aina kerron, että mitä ollaan ajateltu, että niille voisi esimerkiksi tehdä. Tässä on tämä ensimmäinen linjaus. Käytännössä tarkoittaa sitä, että tiedot ja toiminnot tulisi ensisijaisesti tarjota ohjelmointirajapintojen kautta, mikäli tarjoaminen ei aiheuta kohtuutonta vaivaa tai kustannusta. Ja kannustetaan siihen, että hyödyntäisit näitä ohjelmointirajapintoja sekä sisäisessä että ulkoisessa tietojen ja toimintojen tarjoamisessa ja hyödyntämisessä. Miksi näin? Jos ne tiedot ja toiminnot on tarjottu ohjelmointirajapintojen kautta, ne on silloin uudelleen käytettävissä, ja mikä myös parantaa yhteentoimivuutta. Se, että jaat sitä tietoa ohjelmointirajapinnan kautta, pakottaa miettimään, mitä tietoa meillä on, mikä sen tiedon rakenne on, mikä sen tiedon luokittelu on, ja tämä kaikki välillisesti nostaa tietopääoman ymmärrystä ja kasvattaa sen tiedon laatua. Lisäksi, jos te itse hyödynnätte omia julkaisemianne ohjelmointirajapintoja, erityisesti jos käytätte näitä ohjelmointirajapintoja myös sisäisesti, niin osaaminen kehittyy ja niiden ohjelmointirajapintojen laatu lähtee kasvamaan. Sitten lakiperusteina, niin avoimen datan direktiivissä säädetään muun muassa, että arvokkaat tietoaineistot tulee jakaa rajapintojen kautta, ja tiedonhallintalaissa puhutaan, että tiedot tulisi luovuttaa sähköisesti teknisen rajapinnan kautta niille toimijoille, joilla on tiedonsaantioikeus. Eli tälle linjaukselle
on löydettävissä 2 erilaista lakiperustetta. Toki tämä linjaus on laajempi kuin pelkästään nuo. Tämä linjaus palvelee uudelleenkäytettävyyttä, yhteentoimivuutta ja laatua noissa tavoitteissa, mutta tämä sai sellaisia kommentteja, että onkohan nuo ohjelmointirajapinnat aina oikea tapa tai että ne eivät ole aina oikea tapa. Nyt jos jaetaan vaikka tilastotietoa ja sitä pitäisi saada kansalaisille tai lehdistölle tai muulle, niin kyllä se tieto pitää jotain muuta kautta olla saatavissa kuin rajapintojen kautta. Esimerkiksi Excel-muotoisena tai muuna taulukkomuotoisena tai raporttimuotoisena datana. Ja sitten myös nousi tuommoinen kommentti, että pitäisikö tarjota ensisijaisesti avoimena datana. Eli se on itse asiassa tuolla Marinin hallitusohjelmassakin taisi lukea sillä tavalla, että julkinen toimija avaa julkiset rajapinnat, jos ei ole mitään syytä niin kuin piilottaa tai pitää salassa sitä tietoa. Miten määritellään kohtuuton, oli kysymyksenä. Eli tämä kohtuuton vaiva ja kustannus, niin silloin on haettu sitä, että ohjelmointirajapinnat, vaikka ne on hyviä ja niillä on paljon etuja, niin jos teillä on käyttötapauksia, jossa kustannus ylittää hyödyn, niin sitten voi miettiä, että onko se rajapinta oikeasti tarpeellinen. Myös on kysytty, että no, mitä tämä linjauksen toteuttaminen käytännössä tarkoittaisi. Ja pyydetty, että tuo tiedonhallintalain rooli vahvistettaisiin perusteena. Ja nostettu esiin, että tietopääoman ymmärryksessä rajapinnat ei ole keskeinen tekijä, vaan tiedonhallintamalli ja tiedonhallintalaki, joka oikeastaan ohjaa kuvaamaan ne tiedot, niin näinhän se on lähinnä välillinen etu, mikä saadaan, jos ohjelmointirajapintoja käytetään. Mutta tätä mietitään lähinnä tuo ensisijaisuus, että miten se pitäisi muotoilla, onko se sellainen asia, joka me halutaan linjata ja miten me tätä korjataan. Ei olla vielä päätetty, että ihan mielenkiintoista kuulla, jos teillä on tähän uusia näkökulmia tai ajatuksia. Kakkoslinjaus ohjelmointirajapintojen kehittämistä johdetaan. Tämä on näistä linjauksista sellainen, joka todettiin, että palvelee kaikkia näitä tavoitteita. Tämä on itse asiassa linjauksena myös sellainen, joka mahdollistaa nuo kaikki muut linjaukset. Ilman tätä me ei pystyttäisi tehdä noita oikeastaan mitään muita linjauksia toimeenpaneen. Tässä on käytännössä kyse siitä, että pitää tunnistaa ohjelmointirajapintojen kehittämiseen liittyvät tarpeet ja hyödyt ja sen kautta asettaa organisaatiolle organisaation laajuiset tavoitteet. Eli mitä esimerkiksi vuoden tai 3 vuoden tai 5 vuoden aikana ohjelmointirajapintojen kehittämisellä halutaan saavuttaa. Mitkä on ne seuraavat askeleet. Sitten se kehittäminen, kun on ne tavoitteet asetettu, niin mahdollistetaan se riittäviin resurssein, eli budjetoidaan, mietitään se tarvittava osaaminen, tarvittavat hankinnat, tarvittava teknologia, riittävä rahoitus niiden tavoitteiden saavuttamiseksi ja mitataan sitä, saavutettiinko me se vai ei. Ja miksi näin? Niin käytännössä näiden ohjelmointirajapintojen avulla kyetään tehostamaan digitalisaatiota ja automatisaatioita, kyetään realisoimaan sitä hyötypotentiaalia, mikä sen tiedon ja toimintojen jakamisen, tarjoamisen ja hyödyntämisen kautta on saatavilla. Ja tosi tärkeä asia, että jo ilman niitä riittäviä resursseja ei kyetä tekemään laadukkaita, tietoturvallisia, asiakaslähtöisiä tai uudelleen käytettäviä rajapintoja. Ja se resurssien turvaaminen on tosi tärkeä asia. Ja yhteentoimivuus ja yhteistyö paranee, kun meillä on ne selkeät tavoitteet ja selkeä suunta, mitä kohti mennään ja riittävät resurssit, miten niitä voidaan saavuttaa. Tämä sai sellaisia kommentteja, että pitää varmistaa, ettei oikea juttu jää hallintokielen alle. Eli pitää ehkä tarkistaa sitä sanamuotoa, mitä käytetään ja lähinnä tuo termi johtaminen, että tuleeko riittävästi tämä tärkein asia, eli tavoitteet, priorisointi ja resurssit, niin piilottuuko ne tuon termin johtaminen taakse, eli pitääkö meidän muotoilla tämä linjaus eri tavalla tai mahdollisesti jakaa tätä useammaksi linjaukseksi. Sitten tuli tämmöinen kehittämisen johtaminen organisaation sisällä, kuka ohjaa kokonaisuutta yli kuntien ja virastojen, koska tämä linjaus ohjaa sen organisaation sisäistä tekemistä, että miten sitten huomioitaisiin se
toimijoiden välisen yhteistyön ja kehittämisen johtaminen tai ohjaaminen. Ja sitten myös tuli kommenttina, että pitäisikö tiedonhallintalaki olla tässä perusteena, koska siellä puhutaan myös johtamisvelvoitteesta. Neljäs linjaus: hankinnossa varmistetaan yhteentoimivuus muiden tietojärjestelmien kanssa. Tässä käytännössä on kyse siitä, että huomioidaan sen hankittavan järjestelmän riippuvuus organisaation sidosryhmien toimintaprosesseihin tai järjestelmiin. Ja tämähän itse asiassa on jo tuolla tiedonhallintalaissa muutosvaikutusten arviointi käytännössä. Ja toinen tärkeä asia on se, että varmistetaan, että se hankittava järjestelmä tai järjestelmän kokonaisuus tukee tietojen ja toimintojen tarjoamista ja hyödyntämistä ohjelmointirajapintojen avulla. Eli niissä joskus järjestelmissä voi olla jonkinnäköisiä klausuureja siitä, että tietoa ei saa sieltä viedäkään ulos tai sinne on vaikea tuoda tietoja sisään, niin se on käytännössä hankintavaiheessa jo varmistettava. Ja miksi? Koska ilman sitä, että me kyetään tietoja sinne tuomaan tai tietoja sieltä viemään pois, niin me ei kyetä rakentaa yhteentoimivaa kokonaisuutta. Eli tämä on ainoa tapa, millä se yhteentoimivuus, tietojen toimintojen uudelleenkäytettävyys mahdollistuu. Ja tuolla onkin sitten kommentteina tullut, että pitäisikö tiedonhallintalaki olla tässäkin linjauksessa yhtenä perusteena. Ja kysymyksenä, että kuka kontrolloi, koordinoi tietojärjestelmän välistä yhteentoimivuutta eri sidosryhmien välillä, eli miten tunnistetaan ne sidosryhmäorganisaatiot, heidän prosessit, järjestelmät, miten sitä yhteentoimivuutta heidän kanssa pitäisi koordinoida ja kenen pitäisi koordinoida. Ja sitten tuli ehkä, tämä on tämmöinen järjestyksellinen kommentti siitä, että kun tämän linjauksen taakse alle menee kaksi asiaa, niin näiden järjestys pitäisi vaihtaa, että toi tietojen ja toimintojen tarjoaminen ja hyödyntäminen rajapintojen avulla pitäisi lukea ensin ja olla se tärkeämpi pointti. Sitten viimeinen strategisen tason linjaus: ohjelmointirajapintoja kehitetään yhteistyössä sisäisten ja ulkoisten sidosryhmien kanssa. Ja tämähän nyt palvelee asiakaslähtöisyys- ja yhteistyötavoitetta. Tällä tarkoitetaan sitä, että kehitetään ne ohjelmointirajapinnat yhteistyössä hyödyntäjien kanssa, kommunikoidaan organisaation sisällä avoimesti asetetuista tavoitteista, tarpeista, ratkaisuista, toimintamalleista. Mahdollisimman hyvin ja avoimesti siellä organisaation sisällä jaetaan tietoa. Ja sitten ulkoisten toimijoiden kanssa jaetaan osaamista, kokemuksia, ideoita, ratkaisuja, tarpeita. Ja tähän voi hyödyntää esimerkiksi jo olemassa olevia yhteistyöfoorumeita, kehittäjäyhteisöjä tai muita. Ja miksi? Käytännössä yhteistyö on ainoa tapa, millä voidaan tunnistaa uusia tarpeita ja mahdollisuuksia ja toisaalta jakaa sitä osaamista, kokemusta ja ratkaisuja. Eli tämä on tosi tärkeä asia tehdä sitä yhteistyötä monen asian vuoksi. Tämä sai myös sellaista kommenttia, että pitäisikö yhteentoimivuuden koordinointi tiedonhallintalaissa olla yksi peruste. Ulkoisten sidosryhmien tunnistaminen voi olla paikoin haasteellista. Ja joissain tilanteissa taisi tulla siellä kommentti, että lähes niin kuin mahdotonta, jos jaat avointa julkista dataa avoimen rajapinnan kautta, että mistä edes tiedät, kuka ne sun hyödyntäjät on, mitkä ne sidosryhmät on. Sitten asiana tuo yhteistyö avoimuusohjelmointikoodin tasolla nousi esiin, ja se on yksi taso tätä yhteistyötä, mitä kyllä kannattaa tehdä. Eli vaikka kehittäjäyhteisöjen kautta, niin että kykenee jakamaan ne ratkaisut, mitä on itse tehnyt jonkun toisen kanssa, tai hyödyntää ratkaisuja, joita joku toinen on jo tehnyt. Sitten nousi kysymys, että miten yhteistyötä eri tasoilla ohjattaisiin, miten saadaan näitä foorumeita, miten sitä tietoa saadaan oikeasti jaettua eri toimijoiden välillä. Nämä oli strategisen tason linjaukset, ja seuraavaksi me voitaisiin mennä tuonne Mentimetrin puolelle. Siellä pitäisi olla teillä Menti-koodi saatavilla.
siinä ohjelman yläpuolella. Yleisesti mä oon tähän laittanut muutaman, että mitä yleistä palautetta strategisen tason linjauksista saatiin, niin nämä on koettu selkeinä. Malleja ja esimerkkejä tarvitaan, mutta sitten tuo yhtiön toimivuuden koordinointi, rahoituksen saaminen herättää vähän kysymystä. Ja sitten huomiona tuli tällainen, että erotettava toisistaan lainmukainen velvoite edellyttää avoimia rajapintoja ja rajapintoja avaaminen jatkohyödyntämistarkoituksiin. Eli meillä tosiaan näissä linjauksissa osaan asioita löytyy laista peruste, että täytyy tehdä niin, ja osa on sitten leveämpi tai laajempi asia kuin mitä siellä laissa on sanottu. Siinä on tosiaan ero. Mutta jos sinne menee tuonne Mentiin, se on www.menti.com se osoite, ja siellä sitten koodi lukee tuolla chattikentässä, eli 9307 9863. Niin sinne kun pääsette, niin voi painaakin peukkua, siellä itse asiassa muutama jo onkin paikalla. Odotellaan hetki, että kaikki, ketkä haluaa, niin pääsee mukaan. Nyt näyttää tulia. Nyt näyttää tulijavirta pikkasen pysähtyneen. Tässä on tosiaan, tämä on se kohta, kun Miina sanoi, että on 30 sekunnin viive, niin kun mä puhun ja vaihdan täällä kalvoa, niin menee noin 30 sekuntia, että te näette sen, niin aina odotellaan, että kaikki ehtii vastaamaan. Yes. Mukaan voi tosiaan hypätä tähän Mentiin missä kohdassa vaan. Mä avaan tuon ensimmäisen kysymyksen, mikä onkin, että mitä tahoa edustat? No niin, nyt näyttää vastausvirta pysähtyneen. Suurin osa tulee valtionhallinnosta, sitten on kunnat ja kuntayhtymät edustettuna ja itse asiassa kaikki muutkin ryhmät, yrityksiä, järjestöjä, korkeakouluja, yksityishenkilöitä ja muita löytyy. Yes. Sitten pääsette arvottamaan strategisen tason linjaukset, eli 4 linjausta asteikkoa 1–5, 1 ei lainkaan tärkeä, 5 erittäin tärkeä. Eli sinne voi käydä niille antamassa arvosanan.
Tässä kohti näyttää siltä, että jakauma on aika tasainen, että linjaukset koetaan tärkeiksi. Ohjelmointirajapintojen kehittämisen johtamisessa oli pientä heittelyä. Vielä hetken odottelen, kun vastauksia näyttää tulevan lisää. Yes. Eli näistä näyttää siltä, että tuo ensimmäinen linjaus koetaan ehkä vähiten tärkeäksi, mutta että kaikki on tuolla 4 tasolla keskiarvo, mikä on tärkeä. No sitten kehitysehdotuksia ja strategisen tason linjauksia, eli tähän ihan sanallisesti voisin antaa palautetta, että mitä puuttuu, mitä halutaan lisää, tai jos joku noista linjauksista herätti ajatuksia, niin millaisia ajatuksia, niin niitä voi kirjoittaa. Alkaa kommentteja tänne tuleen, miten huomioidaan ne tietoa tarvitsevat, jotka eivät osaa käyttää APEja. Strategioita voi kehittää paremmin, kun on enemmän konkreettia tarjolla siitä, mitä näillä API-kehitelmillä tarkoitetaan. Jalkauttamista tulee seurata tiiviisti, ilmeisesti tarkoitetaan näiden API-linjausten jalkauttamista. Ohjelmointirajapintojen ensisijaisuudesta voisi avata vielä, mitä integraatiotapoja lasketaan ohjelmointirajapinnoiksi. Tuo on itse asiassa hyvä kommentti, mitä tuossa ollaan mietitty, että meidän täytyy tarkentaa sitä API-linjauksen määritelmää, antaa esimerkkejä siitä, että mikä se ohjelmointirajapinta on. Tällä hetkellä me ei olla rajattu sitä esimerkiksi web-apeihin, niin kuin joissain julkaisuissa tehdään, tai APIsta kun puhutaan, niin monesti mielletään web-apeiksi, vaan ollaan ajateltu, että ohjelmointirajapinta ihan siinä leveänä käsityksenä, että se on ohjelmallinen dokumentoitu rajapinta, joka tuottaa tietoa koneen luottavassa muodossa ja sen avulla kyetään välittämään viestejä sovellusten, ohjelmistojen tai tietojärjestelmien välillä. Eli ei ole pakko olla edes niin kuin web-protokollaan sidottu. Tiedonhallintalautakunnan tuore suositus rajapinnoilla tulisi huomioida näissä linjauksissa selkeämmin. Näin varmasti tiedonhallintalautakunnan kanssa on tarkoitus tehdä yhteistyötä. Voiko Miina täältä kommentoida tähän väliin? Ensinnäkin siis on mielestäni ihan mahtavaa, miten paljon me saadaan näitä kommentteja. Täällä on myös chattikentässä käydään vilkasta keskustelua tai tulee hyviä kommentteja. Ja erityisesti nyt tässäkin tilaisuudessa näyttää tulevan kommentteja siihen 1.1-linjaukseen, eli siihen, että ne ohjelmointirajapinnat olisi se ensisijainen väline niiden tietojen ja toimintojen hyödyntämiseen. Eli täällä on otettu just kantaa siihen, että se ei aina ole mahdollista esimerkiksi näissä massakäsittelyissä. Ja nimenomaan tuohon 1.1-linjaukseen tuli myös paljon pilottien yhteydessä kommentteja. Eli siihen tullaan kyllä ilman muuta tekemään tarkennuksia. Ja sitten tuo oli myös hyvä nosto, tuo tiedonhallintalautakunnan antama tuore suositus niistä rajapinnoista, eli ilman muuta se huomioidaan tässä ja varmasti tullaan toimeenpano-ohjeissa siihen myös viittaamaan, eli missään tapauksessa ei tehdä ristiriitaisia linjauksia.
tai ohjeistuksia siihen, mitä tiedonhallintalautakunta suosittelee. Ja sitten pakko nostaa yksi, että tuolla oli myös yksi hyvä kommentti siitä, että voitaisiin näiden linjausten sijaan siirtyä jo siihen itse tekemisiin ja ohjeistuksiin, eikä kokoustella näiden linjausten ympärillä. Se on ihan totta, että nyt seuraavaksi on tosiaan tarkoitus lähteä työstämään niitä toimeenpano-ohjeita ja siirtyä kohti sitä konkretiaa. Kiitos. Joo, tässä voisinkin vaihtaa heti seuraavan kysymyksen. Millaisia ohjeita tai esimerkkejä kaipaatte strategisen tason linjauksiin? Niin nyt saa toivoa niitä, että mitä ohjeita tai esimerkkejä haluaisitte. Nimenomaan näihin, eli taktisen ja operatiivisen tason linjaukset on vielä käymättä läpi. Täällä toivotaan selkeitä ja kattavia tietoturvaohjeita, standardeja, mahdollisesti kansainvälisiä mallisuoritus, eli käsittäisinkö tämän oikein, jos ajattelen, että esimerkkisuoritusta siitä, että miten nämä linjaukset toimeenpannaan. Miten riittävät resurssit API-kehitykselle varmistetaan? Onko esimerkiksi VM:llä tässä jokin rooli? Haluaako Miina vastata tähän? No, tässä kohtaa en osaa tuohon suoranaisesti vastata ja ajattelen, että tietysti ensisijaista on, että ylipäätänsä tunnistetaan se, että minkälaisia resursseja tähän API-kehittämiseen tarvitaan siellä organisaatiossa. Tuolta tulikin tarkennus mallisuoritukselle: minimimäärä tavoiteasetantaa, dokumentaatiota, koodia, julkaisua ja jakelua, tiedottamista, elinkaaren hallintaa. Ja yhteensopivuutta niin, että kaikki vaatimukset toteutuu. Samalla voi arvioida, onko niin tiukka minimi, että hymyilyttää. Käytännössä minimiprosessi, minimidokumentaatiot, millä nämä linjaukset toimeenpannaan. Nyt ehkä näyttää siltä, että ei noita lisäkommentteja tule, niin voidaan tässä välissä. Mä jätän tämän vielä auki, jos jollain on kirjoittaminen kesken, niin voi kirjoittaa loppuun, niin palaan tuonne taktisen tason linjauksiin, niin tehdään niille läpikäynti. Mutta tämä on tosiaan tämä kysymys auki tuolla mentin puolella, että voitte edelleen kirjoittaa sinne vastauksia. Tässä vaiheessa voisin nopeasti kommentoida, että meillä on puolisen tuntia sitten ollut 180 katsojaa täällä linjoilla ja en tiedä, ehkä se on siitä vielä lisääntynyt. Eli hienoa, että on näin moni osallistunut tähän tilaisuuteen. Jatka vaan, Maaret, ole hyvä. Yes. Eli taktisen tason linjaukset, näitä myöskin 4 kappaletta. Ohjelmointirajapinnat kehitetään tarvelähtöisesti. Ohjelmointirajapintojen muodostuma kokonaisuus kuvataan. Ohjelmointirajapinnat hallitaan koko elinkaarensa ajan ja ohjelmointirajapintoihin liittyvät riskit tunnistetaan ja hallitaan. Tämä taso ei saanut kovinkaan voimakkaita kommentteja siihen suuntaan, että
tällä hetkellä ei olla vielä tunnistettu suurta muutostarvetta. Katsotaan, että miten se ajatus muuttuu tämän päivän kommentoinnin jälkeen. Mutta ensimmäinen linjaus kehitetään tarvelähtöisesti. Tämä käytännössä pyrkii palvelemaan asiakaslähtöisyys ja yhteistyö, yhteentoimivuus ja laatutavoitteita. Mistä tässä on kysymys? Niin siitä, että tunnistetaan eri toimijoiden tarpeet ja eri toimijoita, niin sillä tiedon tai toiminnon tarjoajalla voi olla jotain tarpeita, ohjelmointirajapinnan tarjoajalla itsellä, eli siinä kuvassa, mikä tuolla alussa oli, niin se puhuttiin API-tarjoajasta, niin sillä on jotain tarpeita, ohjelmointirajapintojen hyödyntäjillä on tarpeita ja totta kai sitten loppukäyttäjälläkin on tarpeita. Ne tarpeet tulee todennäköisesti tuon hyödyntäjän kautta. Ja huomioidaan nämä tarpeet koko sen elinkaaren ajan, eli ei pelkästään tarvekartoitusvaiheessa, vaan siinä kehitysvaiheessa, testausvaiheessa, julkaisuvaiheessa, ylläpitovaiheessa, muutosten kanssa, niin huomioidaan koko ajan, että mikä se tarve on, miten se tarve muuttuu, miten ne hyödyntäjät tulisi huomioida. Ja nämä tarpeet tosiaan voi liittyä toiminnallisuuteen, tai sitten ne voi olla ei-toiminnallisia, eli liittyy esimerkiksi saatavuuteen tai käytettävyyteen, ja ne voi muuttua tai poistua. Ja tärkeää on myös tunnistaa se, kun ne tarpeet poistuu, jolloin voi oikeasti miettiä, että mikä se meidän ohjelmointirajapinnan tarve sen jälkeen on. Miksi? Tällä tavalla me kyetään vastaamaan niiden hyödyntäjien tarpeisiin, eikä se tehty investointi ole ollut turha. Ja jos me kyetään niitä tarpeita koko sen elinkaaren ajan tunnistamaan ja huomaamaan, niin me kyetään myös muuttamaan sitä rajapintaa tarvittaessa. Tällainen tarvelähtöinen kehittäminen niin parantaa yhteistyötä ja yhteentoimivuutta ja se myös parantaa sitä laatua. Jos miettii sitä laadun määritelmää, että kyetään täyttämään odotukset, niin se parantaa laatua, kun me kyetään tunnistamaan ne odotukset ja reagoimaan niihin. Tämä herätti sellaisia kysymyksiä, että onko ollut joku ongelma, että tehtäisiin ei-tarvelähtöisiä rajapintoja, ja toisaalta taas sitten pohdintaa siitä, että miten ne tarpeet tunnistetaan, ja onko se hyödyllistä yrittää tunnistaa kaikki hyödyntäjät ja potentiaaliset hyödyntäjät, että onko se sitten vähän liian raskasta tai ei ole enää tehokasta. Ja kommenttina sitten, että tarvelähtöinen kehittäminen ei sinänsä takaa kykyä muuttaa rajapintaa tarpeiden mukaan, ehkä uudelleenkäytettävyyden varmistaminen tarvelähtöinen ylläpito, eli juuri niin, eli tuolla haetaan siitä tarvelähtöistä kehittämistä koko sen elinkaaren, että myös siellä ylläpito- ja muutosvaiheessa. Toinen linjaus, ohjelmointirajapintojen muodostuma kokonaisuus kuvataan. Tällä palvellaan uudelleenkäytettävyyttä ja tietoturvaa ja tietosuojaa tavoitteina. Mitä tämä tarkoittaa? Niin tarkoittaa sitä, että tunnistetaan ja kuvataan, mitä tietoa tai toiminto ohjelmointirajapinta tarjoaa, mikä on rajapinnan käyttötarkoitus ja ketkä on sen hyödyntäjät. Ja sen lisäksi, että tiedät, mitä ohjelmointirajapintoja tarjoat, niin tunnista ja kuvaa myös, mitä rajapintoja itse hyödynnät. Ja huomaa, että on sekä niitä sisäisiä että ulkoisia ohjelmointirajapintoja, eli oli niitä organisaation sisällä, oli niitä rajattuja kumppaneille, tietyille toimijoille tarkoitettuja rajapintoja, ja sitten on niitä julkisia rajapintoja. Ja näiden kuvaaminen, niin tee kuvaus osana tiedonhallintamallia aina kun mahdollista. Eli tämä ei ole mikään niin kuin irtonainen kuvaus, vaan kyllähän nämä rajapinnat liittyy tietojärjestelmiin, tietoon, toimintaan, prosessiin. Eli linkitys sinne tiedonhallintamalliin. No miksi? Niin tuossa olikin sillä, että me tiedetään se kokonaisuus, me ymmärretään mitä meillä on, mitä me käytetään, niin me kyetään myös uudelleen käyttämään niitä. Ja myös tuo tietoturva ja tietosuoja edistyy siinä mielessä, että silloin pystytään tehdä paremmin riskienhallintaa, kun on ymmärryksessä ylipäänsä se, että mitä me tarjotaan, mitä tietoa me tarjotaan ulos, mitä kautta ja miksi ja kenelle. Niin se riskienhallinta on käytännössä mahdollista. Ja yksi peruste on tiedonhallintalaki. Siellä puhutaan tuon tiedonhallintamallin kuvaamisesta ja sitten muutosvaikutusten arvioinnista. Ja se, että tämä kokonaisuus on tiedossa, niin käytännössä tukee muutosvaikutusten arviointia. Kommentteina tämä linjaus sai niin, että tuo tiedonhallintamalli yksin ei riitä.
Ja sitten toisaalta taas pohdinta, että miksi sanotaan aina kun mahdollista, että tiedonhallintamallin tekeminen on tiedonhallintalain kautta pakollista. Kuvausten ylläpito olisi hyvä painottaa enemmän, että on ehdottomasti se ei ole mikään kertaluontoinen juttu, vaan nuo rajapinnathan on todella muuttuva asia, niin se, että miten niitä kuvauksia sitten jatkossa tai jatkuvasti ylläpidetään, niin voi varmasti olla hyvä lisäys tähän linjaukseen. Kuvaamisen tarkkuustaso, siitä haluttaisiin esimerkkiä. Ja tosiaan nostettiin sitten, kommenteissakin tuli esiin tuo, että nämä ei ole irrallinen, vaan pitäisi kyetä tunnistamaan ne riippuvuudet organisaation muihin sovelluksiin. No sitten kolmas linjaus, ohjelmointirajapinnat hallitaan koko elinkaarensa ajan. Tällä tarkoitetaan sitä, että kuvataan ja toteutetaan tarvittavat tehtävät, roolit ja vastuut ohjelmointirajapintojen koko elinkaaren ajalle. Eli pohditaan sitä, että miten me kyetään ohjelmointirajapinnat suunnittelemaan, määrittelemään, toteuttaan, testaan, julkaiseen, ylläpitään, miten me kyetään siihen jatkuvaan kehittämiseen tai ohjelmointirajapintojen muutosprosessiin. Mitä tehtäviä niihin eri vaiheisiin liittyy, mitä rooleja tarvitaan. Ja sitten myös se, että ne tarvittavat tehtävät jollekin allokoidaan ja rooleihin nimetään vastuulliset henkilöt. Tässä kuvauksessa tulee huomioida sekä se ohjelmointirajapintojen tarjoaminen että hyödyntäminen, niihin liittyvät tehtävät, sekä organisaation koko ja osaaminen ja muut kyvykkyydet. Tehdään siitä semmoinen realistinen. Ja varmasti tämä malli on hyvin erinäköinen pienessä organisaatiossa kuin isossa organisaatiossa, vaikka toisaalta tehtävät todennäköisesti on aika samanlaiset. Miksi? Niin sillä, että nämä on hallittu, niin kyetään kehittämään, tarjoamaan ja hyödyntämään uudelleen käytettäviä tietoturvallisia ja laadukkaita ohjelmointirajapintoja. Ja tuolla tavoitteena onkin laitettu uudelleen käytettävyys, tietoturva, tietosuoja ja laatu. Tämä sai tämmöisiä kommentteja, että kuulostaa vähän itsestäänselvyydeltä. Ylläpidon malli on syytä luoda riittävän varhain, että kun rajapintoja aletaan kehittää, ja se on yksi syy, miksi tämä kannattaa miettiä etukäteen, että ei niin, että ollaan julkaistu rajapinnat ja todetaan, että vain niin jonkun pitää näitä ylläpitää. Sitten hyvänä kommenttina myös toi, että tarjoamisen ja hyödyntämisen lisäksi jatkuva kehittäminen ja omistajuus tulisi huomioida. Ketteryys herätti kysymystä, että kuinka ketterästi voidaan toimia. Mun mielipide on, että ihan niin ketterästi kuin halutaan, että tällä mallilla ajetaan siihen, että jokainen organisaatio miettii sen niin kuin itselleen sopivan hallintamallin. Tarjoako tulosohjaus ja budjetointi riittävät työkalut tämän linjauksen toteuttamiseen, ja tuossa ehkä palataan sinne strategiselle tasolle, siihen johtamisen linjaukseen, että tämähän menee käsi kädessä sen kanssa, että sieltä täytyy niin kuin strategiselta tasolta antaa ne mahdollistajat, riittävät resurssit sille, että voidaan esimerkiksi tällainen hallintamalli toteuttaa. Viimeinen taktisen tason linjaus, ohjelmointirajapintoihin liittyvät riskit tunnistetaan ja hallitaan. Eli tunnista ja hallitse ohjelmointirajapintojen aiheuttamat riskit osana organisaation muuta riskien hallintaa. Toki voi tehdä omankin riskienhallintamekanismin, mutta jos teillä on jo tietoriskien hallinta, esimerkiksi tiedonhallintalain toimeenpanon yhteydessä perustettu, niin sitä samaa voi ihan hyvin hyödyntää ohjelmointirajapintoihin liittyvien riskien hallintaan. Ja riskeissä ja riskienhallintatoimenpiteissä niin isossa merkityksessä on sen ohjelmointirajapinnan käsittelemän tiedon tai toiminnon luokittelu. Ja jos kyseessä on turvallisuusluokiteltu tieto, niin siinä tulisi noudattaa tai tulee noudattaa sille annettuja käsittelyohjeita ja henkilötietojen käsittelyssä tietosuoja-asetusta ja lakia. Miksi? Vaan sillä riskien hallinnalla, riskien tunnistamisella ja mitikoinnilla kyetään vähentämään niitä riskejä ja pienentää riskien vaikutuksia. Mikä taas parantaa niiden rajapintojen tietoturvaa ja tietosuojaa. Ja osana täällä on sitten perusteena, että tiedonhallintalaissa tosiaan määritetään tietoturvallisuuden varmistamisesta, mitä tämäkin on. Eli tämä linjaus palvelee tietoturva- ja tietosuojatavoitetta ihan suoraan. Tämä sai kommentteja, että hyvä linjaus. Pitäisikö jatkuvuus huomioida? Jatkuvuus totta kai on yksi riski, mikä liittyy ohjelmointirajapintoihin, huomioon otettava asia. Ja sitten tarkistuslistaa riskeistä on pyydetty, että semmoinen voisi olla hyödyllinen. Nyt voitaisiin sinne
mentin puolelle taas siirtyä. Eli mä itse asiassa käyn sen jo avaamassa tuolta, niin voitte sinne jo mennä. Eli arvostelen näitä taktisen tason linjauksia. Yleisesti ottaen nämä taktisen tason linjaukset sai semmoista kommenttia, että on selviä ja perusteltuja, mutta edellyttää strategisen tason päätöksiä ja panostusta rajapintojen kehittämiseen. Käytännöistä haluttaisiin esimerkkejä. Tämmöisenään jää helposti päälle konkretiaa, eli tarvitaan niitä esimerkkejä ja ohjeita. Ja sitten tällainen kommentti, että sisältöjen pitäisi olla keskiössä eikä APIen tekniikan, ja se on oikeastaan ihan sitä, mitä me ollaan yritetty tällä hakea, että sen sijaan, että keskitytään siihen teknologiaan, millä ne rajapinnat jaetaan, niin yritettäisiin saada se toimintaan sitä yhteneväisyyttä ja laatua. Riippumatta siitä, millä teknologialla ne ohjelmointirajapinnat tehdään, niin näiden linjausten pitäisi toimia. Eli tänne hyvin noita arvosanoja tuleekin, ja vähän kuin strategisella tasollakin, niin menee tuonne 4 ja pikkasen yli. Eli vähän korkeammat arvosanat saako nuo strategisen tason linjaukset ainakin toistaiseksi, mutta hyvin samassa. Ja jakauma näyttää myös siltä, että se suurimmat mielipiteet on tuolla 4, 5, ehkä jokunen 3 siellä saattaa olla sijassa. Vielä hetken odotellaan, näyttää, että noita vastauksia tulee lisää, niin sitten kun loppuu, niin sitten vaihan seuraavan kalvon. Mutta tässä tosiaan kanssa, että nämä kaikki linjaukset koetaan tärkeiksi, mikä sinänsä on hyvä palaute meille, että ollaan kehitetty näitä oikeaan suuntaan. Ja saatu oikeita asioita tuotua näiden linjausten kautta esiin. Nyt näyttää, että pysähtyi toinen, vielä sieltä tuli. Mutta laitan tuon seuraavan kalvon, eli kehitysehdotuksia taktisen tason linjauksia. Eli nyt saa taas sitten kertoa, että mitä meiltä mahdollisesti puuttuu noista linjauksista, mitä sinne voisi lisätä, onko siellä jotain turhaa, koetteko, että ne on liian ylätasoisia, pitäisikö olla joltain kannalta tarkempia, jos niin miltä. Ja nämä taktisen tason linjaukset tosiaan oli sitä kokonaisuuden hallintaa. Meillä on operatiivinen taso vielä tulee ja siellä on sitten enemmän sitä, niin kuin, että miten se API pitäisi kehittää tai ylläpitää. Tarvelähtöisyys herättää ihmettelyä, että onko tarvetta linjata tarvelähtöisyyttä. Meillä tarvelähtöisyyden linjaus on ollut mukana lähinnä siitä syystä, että muistetaan se, että vaikka tuolla linjataan ensisijaisuudesta ja ohjelmointirajapinnat on tällä hetkellä isosti esillä ja API on pidetty jopa semmoisena tietynlaisena hypenäkin, niin kehitetään niitä vaan tarpeeseen. Toki se tarve voi tulla myös lakiperusteista. Esimerkiksi nyt tämä avoimen datan direktiivin arvokkaat tietoaineistot, että jos joku todetaan arvokkaaksi tietoaineistoksi ja lain mukaan se on jaettava
niin siinä ei sitten sitä tarvitse sen pidemmältä lähteä etsimään. Kokonaisnäkymää ja hallintomallia rajapinnoista tulisi tehdä tiedonhallintakarttaa liittyen tukeutuen. Kyllä. Vaatimus tarvelähtöisyydelle hyvä, esim. Paikkatietoalalla on ollut aikaisemmin direktiivilähtöisyyttä, eli hyvä päästä uuteen malliin. Tarvelähtöisyys selkeästi herättää niin kuin puolesta ja vastaan. Tai ehkä käsittäisin niin, että ylipäänsä, että koetaanko toisaalta se tarvelähtöisyys niin itsestäänselvänä asiana, että siitä ei kannata tai siitä ei tarvitsisi linjata. Mä voisin ehkä tähän kohtaan kommentoida, että tietysti on hyvä muistaa, että nämä linjaukset on nimenomaan niitä, nämä ei ole niin kuin velvoittavia, eli nämä on suosituksen omaisia periaatteita. Ja tuo tarvelähtöisyys on kyllä yksi sellainen periaate, mikä on noussut noissa aikaisemmissa kommentointikierroksilla esille. Jos en ihan väärin muista, niin se nousi myös siinä meidän ihan ensimmäisessä työpajassa, kun näitä linjauksia lähdettiin valmistelemaan, että ne olisi hyvä tehdä tarvelähtöisesti, ja se voi olla joillekin itsestäänselvyys, mutta se ei ole sitä välttämättä ihan kaikille. Kyllä. Onko taktiset linjaukset minimoitu, jotta nopsa edetä oikeaan suuntaan, vai maksimoitu, jotta saadaan kaikki tekemään edes jotain tärkeistä asioista? Nämä on yritetty kiteyttää ja löytää ne asiat, jotka koetaan tärkeimmäksi. Nyt on se hetki, että saa haastaa, jos täältä tuntuu, että jotakin puuttuu tai että on jotakin liikaa. Mä vaihan tuon seuraavan kommentointikalvon. Siihen voi edelleen laittaa kehitysehdotuksia, mutta saa myös antaa näitä ohjeita ja esimerkkejä voi syöttää. Eli taktiselle tasolle, niin millaisia ohjeita ja esimerkkejä kaipaatte? Et tähän mennessä on noussut esiin selkeästi se, että siitä tiedonhallintamallista haluttaisiin jotain esimerkkiä, että millaiselle tasolle nämä rajapinnat pitäisi kuvata tiedonhallintamallissa. Ja riskeistä oli pyydetty riskilistaa, että jos koette samanhenkistä tarvetta, niin saa kertoa sen tässä ja voi myös sitten kertoa, että mitä muuta tarvitte ja voi edelleen kommentoida myös kehitysehdotuksia ja ideoita. Pitäisikö meidän rakentaa rajapinta, rakentaa yhdessä tai käyttää vaikka valmista alustaa apandata.fi? Jostain saatiin myös, nyt en muista, että oliko se piloteista vai sieltä Google Docsin kautta, niin toivottiin semmoista, niin kuin, että voitaisiin nostaa esiin esimerkkejä julkisen hallinnon rajapinnoista, joissa on hyviä käytänteitä noudatettu ja joista voisi ottaa ikään kuin mallia. Mitä menettelyjä ja välineitä tulee olla käytössä APIen tunnistamisessa, kehittämisessä ja hyödyntämisessä? Ylipäätään mitä asioita tulee olla huomioituna ja tehtynä, jotta APIen käyttö on hallittua ja turvallista?
Muut taktisen tason linjaukset enemmän periaatetyyppisiä, mutta ohjelmointirajapintojen muodostuma kokonaisuus kuvataan ehkä kaipaa tarkennusta, onko yhteisiä kuvaustapoja edellytettävä. Tuosta tosiaan on toivottu esimerkkejä ja siitä meidän pitää katsoa, että millä tavalla me voidaan esimerkkejä antaa siitä tasosta. Ja toki ehkä kuvaamisessa täytyy myös huomioida sellainen asia, että niitähän ei ole pakko kuvata manuaalisesti, vaan jos on olemassa työkaluja, joilla pystyy tehdä automaattisesti sitä kuvaamaan sitä, että mitä rajapintoja meillä on, ketkä niitä käyttää ja muuta, niin mikään ei estä sellaisten hyödyntämistä. Polkumalli, mistä lähteä liikkeelle API-rakentamisessa, toi on hyvä. Sitä ollaan pikkasen itse asiassa mietitty, että pystyttäisikö me rakentamaan semmoinen palvelupolkutyyppinen ohjeistus tähän kylkeen, että mitä näiden linjausten tekeminen käytännössä tarkoittaa, miten se linkittyy siihen oikeaan API-kehittämiseen. Mä jätän tämän tänne auki taas taustalle, että voitte edelleen jatkaa noiden kommenttien antamista. Siirrytään muuten tuonne operatiivisen tason linjausten puolelle. Eli operatiivisella tasolla 4 linjausta niin ikään täällä on 2 tunnistettu kehitystarve. Eli ohjelmointirajapinnat kehitetään yleisten ja yhteisten tietomallien standardien mukaisesti. Kehityksessä noudatetaan yleisiä hyviä käytänteitä, huomioidaan uudelleenkäytettävyys ja hyötyä ja käytettävyyttä arvioidaan säännöllisesti. Ja tästä jos sitten katsotaan linjaukselta, niin tämä ensimmäinen linjaus, ohjelmointirajapinnat kehitetään yleisten ja yhteisten tietomallien standardien mukaisesti, niin koostuu 2 asiasta. Toinen on se, että huomioi semanttinen yhteentoimivuus, eli hyödynnä tietojen mallinnuksessa yhteisiä tai yleisiä sanastoja, koodistoja, tietomalleja, mitä on saatavilla. Ne voi olla toimialakohtaisia, ne voi olla yleisiä. Huomioi tekninen yhteentoimivuus, eli kehitetään ne ohjelmointirajapinnat yleisesti käytössä olevien avointen standardien, protokollien tai teknologioiden päälle. Ja miksi näin? Niin käytännössä tämä on se linjaus, jolla edistetään semanttista ja teknistä yhteentoimivuutta. Pystytään vähentämään toimittajaloukkoja, eli jos se rajapinnateknologia on avoin, niin se mahdollistaa sen, että se on käytettävissä ja se on siirrettävissä toimittajalta toiselle. Kun jos siinä käytetään jotain eksoottista, esimerkiksi yhden toimijan tarjoamaa teknologiaa, niin siinä ollaan aika naimisissa sitten sen teknologiatoimittajan kanssa. Ja nämä yhteiset tietomallit ja yhteiset avoimet standardit niin parantaa sitä uudelleenkäytettävyyttä ja laatua. Eli tuolla tavoitteena näkyykin uudelleenkäytettävyys, yhteentoimivuus ja laatu. Kommentteina se, miksi tämä on merkattu oranssilla, niin huomattiin sekä piloteissa että tuolla Google Docsissa, että tässä tämä linjaus pitäisi jakaa 2. Että otetaan erillinen linjaus tietojen yhteentoimivuudesta ja erillinen linjaus teknisestä yhteentoimivuudesta. Ja tuolla sitten on kysytty muun muassa yhteentoimivuusalustan roolia, niin sillähän on iso rooli tällä hetkellä tuon semanttisen yhteentoimivuuden kanssa, eli sanastojen, koodistojen, tietomallien jakamisessa. Kenen vastuulla on kuvata tiedot, nousi kysymyksenä ja vähän haastettiin, että sehän ei ole se rajapintakehittäjä, joka kuvaa ne tiedot, niin siinä taas ehkä parataan siihen tarvelähtöiseen kehittämiseen ja sitten toisaalta siihen hallintamalliin, missä pitäisi just niin tunnistaa se, että ohjelmointirajapintojen kehittämiseen yhtenä työnä kuuluu se tietojen kuvaus ja siinä hallintamallissa niin nimenomaan organisaatiokohtaisesti miettiä, että kenen vastuulla se tietojen kuvaaminen on ja kenen vastuulla on tietää ne yhteiset yleiset sanastot, koodistot, tietomallit, joita missäkin tilanteessa pitäisi esimerkiksi hyödyntää. Miten määritellään yhteiset teknologiat ja käytettävät ratkaisut, niin tässä me ollaan pohdittu sit sellaista, että noihin toimeenpano-ohjeisiin voitaisiin laittaa esimerkkeinä niitä teknologioita, jotka tällä hetkellä olisi yleisesti käytössä olevia ja avoimia. Sehän on toki sellainen asia, mikä muuttuu jatkuvasti. Se, mikä tänä päivänä on
yleisesti käytössä oleva standardi ei välttämättä 3 tai 5 vuoden päästä olekaan niin. Toinen linjaus ohjelmointirajapintojen kehityksessä noudatetaan yleisiä hyviä käytänteitä. Tällä tarkoitetaan sitä, että ne rajapinnat on suunniteltu, toteutettu suunnitelmien mukaisesti, testattu, versioitu ja dokumentoitu. Ohjelmointirajapintojen käyttöä seurataan ja kerätään palautetta ja sitä kehitetään sen kerätyn palautteen ja seurantatiedon perusteella. Ja miksi näin? Niin tämä palvelee laatutavoitetta. Tämä on käytännössä se linjaus, jolla sen ohjelmointirajapinnan laatua kyetään parantamaan. Ja tässä sitten suurin kysymys on, että mitä ne yleiset hyvät käytännöt on, ja niistä on myös sitten tällä hetkellä ajateltu, että voitaisiin listata niitä tämän hetken yleisiä hyviä käytänteitä, missä tai viitekehyksiä, missä nämä eri asiat on otettu huomioon, mutta käytännössä se tarkoittaa toista palluraa, että ne on suunniteltu, toteutettu, testattu, versioitu ja dokumentoitu vähintäänkin. Kolmas linjaus ohjelmointirajapinnan kehityksessä huomioidaan uudelleenkäytettävyys. Tämä on merkattu myös nyt sitten tuollaisella huutomerkillä. Nyt ollaan jo tunnistettu, että tuo sana uudelleenkäytettävyys herätti sekä piloteissa että siellä Google Docsissa hämmennystä. Ja miksi näin, niin koettiin, että tuo kuvaus ei vastaa termiä uudelleenkäytettävyys. Ja sitä me mietitään, että mikä on oikea sanamuoto sitten tuohon linjaustekstiin. Mutta mitä tällä tarkoitetaan, niin sitä, että ne ohjelmointirajapinnat on julkaistu käyttötarkoituksensa mukaisessa julkaisukanavassa. Mikä se kanava sitten on, niin sehän on aivan eri riippuen siitä, että tarjoatko julkisen rajapinnan, jos on julkista dataa, vai tarjoatko esimerkiksi tiukasti rajatun kumppanirajapinnan, jossa liikkuu turvallisuusluokiteltavaa dataa. Niin sehän on aivan eri, että mihin se rajapinta voidaan julkaista. Tai jos sä olet hyödyntäjän roolissa, niin mistä sä lähdet etsiin sitä rajapintaa, niin eri paikoista, jos kyse on turvallisuusluokitellusta tai salassa pidettävästä tai sitten julkisesta rajapinnasta. Lisäksi pitää varmistaa, että rajapinnan dokumentaatio on saatavilla, ja tässä ehkä sellainen huomio, että vaikka se rajapinta olisi maksullinen, niin se dokumentaatio olisi hyvä olla saatavilla maksutta. Ja dokumentaatiosta pitäisi vähintään käydä ilmi, että missä se rajapinta on, jos ajatellaan, että rajapintadokumentaatio sijaitsee eri paikassa kuin se itse rajapinta, niin olisi sitten niin kuin linkki sinne, että mistä se rajapinta on hyödynnettävissä. Lisensointi, miten sitä rajapintaa tai sen tarjoamaa toimintoa voi uudelleen käyttää. Palvelutaso ja lupaus. Ja tämähän ei tarkoita sitä, että pitää olla 247 palvelutaso, vaan sun pitää kertoa, että millainen se on. Jos se on esimerkiksi rajapinta, niin kerro, että tämä on rajari, tämä on koekäytössä. Tai jos se on kriittinen rajapinta, jolle on tosi kova SLA, niin kerro sekin. Ja sitten käyttöohjeet, eli miten se rajapinta, millä ehdoilla sen saa ottaa käyttöön ja miten se otetaan käyttöön. Ja myös maksuton testiversio ja testausohjeet. Vaikka olisi maksullinen rajapinta, niin että olisi maksuton testiversio, jolla voit kokeilla. Hyödyntäjät pääsee kokeilemaan sitä, että miten se toimii ja onko se semmoinen, minkä he tarvitsevat. Miksi? Asiakaslähtöisyys, uudelleenkäytettävyys ja laatu paranee. Ja näihin on sitten taas 2 lakiperustettakin löydetty, eli julkisuuslaissa on tuo tiedonsaantioikeus ja siihen liittyen tuo uudelleenkäytettävyys, ja avoimen datan direktiivissä säädetään dynaamisen datan ja arvokkaiden tietoaineistojen uudelleenkäytettävyydestä. Tämä sai sitten tuommoisia kommentteja, että tosiaan siis niin kuin sanoinkin, niin tuo termi uudelleenkäytettävyys on harhaanjohtava. Ja sitä tosiaan niin kun nyt pohditaan, että nämä on ne asiat ehkä tässä kuvauksessa, mitä me halutaan linjata. Että ajatus siitä, että jos julkisen hallinnon toimija jakaa rajapinnan, niin voisi olettaa, että se on saatavilla jostain, siihen dokumentaatio saatavilla, testiversio, testausohjeet saatavilla. Niin se olisi jo niin kuin iso juttu, mutta että miten me nyt sitten tuo sana uudelleenkäytettävyyslinjaustekstissä muutetaan, niin sitä vähän pähkäillään. Viimeinen operatiivisen tason linjaus, ohjelmointirajapintojen hyötyjä ja käytettävyyttä arvioidaan säännöllisesti. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että määritetään mittarit. Ja mittarit voi olla yleisiä, eli voit määritellä, että kaikkien meidän
ohjelmointirajapintojen osalta mitataan näitä ja näitä asioita, tai sitten se voi olla johonkin tietty ohjelmointirajapinta, johonkin spesifiin käyttötarkoitukseen sidottu mittari. Ja näitä mittareita esimerkiksi voi olla palvelukutsujen määrä, vasteaika, käyttäjätyytyväisyys. Ja miten niitä mittareita seurataan, niin esimerkiksi logien, monitorointiratkaisuiden, käyttäjätyytyväisyyskyselyiden tai muiden avulla. Miksi tämä on ainoa keino sille, että sä seuraat, niin kykenet parantaa sen ohjelmointirajapinnan laatua, tunnistaa mahdollisia kehittämistarpeita. Ja ne kehittämistarpeethan voi liittyä toiminnallisuuksiin tai ei-toiminnallisuuksiin. Esimerkiksi seurannalla saatat huomata, että tarvitset lisää kapasiteettia. Se voi olla ihan näinkin yksinkertainen juttu. Asiakaslähtöisyys ja yhteistyö paranee käytännössä, jos mahdollistat käyttäjätyytyväisyyskyselyt tai palautekanavat, niin sillä tavalla kykenet edistämään yhteistyötä ja asiakaslähtöisyyttä. Tietoturvapoikkeamien tunnistaminen paranee, eli jos on seurannassa, niin siellä tulee sitten näkyviin myös poikkeamat. Jos se alkaa jostain syystä se rajapinta käyttäytyy poikkeuksellisesti, niin siinä voi myös tunnistaa sen, että onko kyse tietoturvapoikkeamasta vai toiminnan muutoksesta. Ja myös tunnistetaan, että jos se rajapinta alkaa olla siinä kunnossa, että se olisi tiensä päässä ja tulisi poistaa käytöstä. Tuolta tuli sitten tuommoisia palautteita, muun muassa kysymys, että onko osa hyviä käytänteitä, niin kyllähän tämä on osa hyviä käytänteitä ja siihen itse asiassa saisittekin kommentoida, että näettekö, että tämä on asiana sellainen, joka kannattaa pitää omana linjauksenaan vai sitten niputtaa sinne hyvien käytänteiden alle, jos ajatellaan, että tämän hetken yksi hyvä käytäntö on jonkinnäköinen DevOps tai DevSecOps-malli, niin siellähän on yhtenä tai isona osana niissä tämän hetken itse asiassa kaikissa tuollaisissa kehitysmalleissa niin löytyy seuranta, monitorointi, mittarointi. Miksi jokaisen organisaation pitäisi kehittää omat mittarit, tuli kysymyksenä, että eikö voisi olla yhteisiä, jolloin tuotaisiin vertailtavuutta. Meillä tällä hetkellä on ajatuksena, että voidaan laittaa esimerkkejä mittareista, mutta jokainen organisaatio voi sen oman tarpeensa ja kypsyystasonsa mukaan miettiä sen, että mitkä on ne asiat, joita just tässä kohtaa haluaa mitata ja mitkä on ne asiat, mitä haluaa kyetä mittaamaan vaikka 3 vuoden päästä tai 5 vuoden päästä. Nyt mä taas avaan tuon Mentikyselyn tonne jo valmiiksi. Eli siellä voi käydä arvostelemassa operatiivisen tason linjaukset. Nämä on saanut sellaista yleistä palautetta, että linjaukset on melko geneerisiä ja tarvittaisiin konkreettisia ohjeita siitä, miten linjaukset voisi toteutua, ja on toivottu, että nämä operatiivisen tason linjaukset olisivat käytännönläheisempiä. Ja sitten myös sitä tämmöinen havainto, että nämä operatiivisen tason linjaukset edellyttävät strategisen ja taktisen tason ymmärrystä ja sitä, että ne strategisen ja taktisen tason linjaukset on organisaatiossa käytössä. Ja tämä on niin kuin sellainen oikeastaan asia, mihin toivoisin, että otatte kantaa, jos mielipide on, että meillä alun perin operatiivisella tasolla oli pikkasen niin, että me tuotiin niitä hyviä tapoja linjauksiksi. Esimerkiksi linjauksena oli, että ne rajapinnat tulee olla testattu. Niin nyt me ollaan niputettu se, että pitää olla tehty hyvien käytäntöjen mukaan, että koetteko te, että tämä oli askel parempaa vai pitäisikö ne hyvät käytänteet pilkkoa ja sieltä nostaa ne asiat, mitkä me erityisesti haluttaisiin, että noissa rajapinnoissa olisi yhtenevät eri toimijoilla niin omiksi linjauksiksi. Mutta ei muuta kuin arviointia taas 1–5. Ja täällä itse asiassa useampi arviointi jo onkin ja näkee, että on hyvin linjassa meidän edellisen tapaamisen takia, että mittaamiseen liittyvä linjaus koetaan vähiten tärkeäksi. Ja 2 ensimmäistä, eli kehitetään yleisten ja yhteisten tietomalleja standardien mukaisesti ja noudatetaan yhteisiä yleisiä hyviä käytänteitä, niin on sitten taas saanut korkeimmat arvosanat. Anna vielä hetken aikaa, että jos on viiveen takia joltain on vielä vastaamatta.
ennen kuin mennään noihin avoimiin kysymyksiin. Nyt näyttää, että ei tule enää uusia vastauksia. Eli seuraavaksi sitten kehitysehdotuksia operatiivisen tason linjauksiin. Eli tähän voisi nyt sitten syöttää, että mitä haluaisitte lisää, mitä pois. Ja myös tosiaan kannanottoa esimerkiksi siihen, että nämä yleiset hyvät käytänteet, että koetteko, että voisi toimia yhtenä linjauksena vai haluaisitteko, että ne puretaan sieltä auki, mikä toki sitten lisää linjausten lukumäärää. Nyt tänne alkaa näitä tosiaan tulee. Keskitytään siihen, että julkishallinnon yhteiset tietomääritykset ovat laadultaan hyviä. Kehitetään menetelmiä siihen, että näin olisi. VRT nyt lähes kaikki tietomallit.suom.fi-mallit ovat luonnoksia. Joo, tokihan lähtökohta sille, että voidaan käyttää yleisiä yhteisiä tietomalleja, niin on se, että niitä olisi. Ja varmasti on toimialakohtaisia eroja, että jollain toimialalla ollaan pidemmällä siinä kuin jollain toisella. Jos linjaus on hyviä käytänteitä, ja kaikki muut linjaukset ovat tavanomaisia hyviä käytänteitä, niin selviäisikö jommalla kummalla? Tässä onkin hyvä tämä uusi järjestelmä rakennettaisiin S3 ja GraphQL monissa organisaatioissa jo arkipäivää, niin hyvä esimerkki siitä, että jos me rakennettaisiin linjaukset tosi vahvasti esimerkiksi tällä hetkellä REST-teknologian päälle, niin olisiko ne jo vuoden parin päästä ikivanhoja, kun nämä uusia teknologioita tulee ja ne saattaa jyrätä sitten. Että ollaan pyritty siihen, että tärkeintä on, että se olisi avoin standardi, minkä päälle rakennetaan ja teknologia riippumaton, että kyetään sitten riippumatta siitä, että teetkö itse Javalla ja onko kaveri Windows-talo tai miten ikinä tai .NET-talo, niin kyllä silti toimii yhteen toimivasti. Yleisliipadaatan sijaan konkretiaa. Tuli sieltä toive. Ja konkreettisia linjauksia ja esimerkkejä. Mä vaihan nyt ton seuraavan kommentointikalvon, mihin voi kirjoittaa ohjeita ja esimerkkejä. Vielä niin kun toivotaan konkretiaa, niin onko jotain asiaa, mistä erityisesti haluaisitte esimerkkiä. Tähän voi myös jatkaa sitä kehitysideoita, jos jäi kesken, niin voi tähänkin kertoa. Ehkä, että haluaisitteko te, että me nimetään niitä teknologioita tai standardeja, mitä tällä hetkellä suositeltaisiin käytettävän? Onko jotain muuta, mihin haluaisitte? Mitä alustaa kannattaisi käyttää? Eli onko tämä alusta niin se julkaisualusta, mihin ne rajapinnat tai julkaisukanavat vai sitten
kehitykseen liittyen. Polkumalli myös tällä tasolla. Joo, tästä olen samaa mieltä, että varmaan tarvitaan polkumalli kaikille tasoille. Esimerkiksi REST-standardin suositus, mikäli puhutaan de facto REST-API-kehittämisestä, tällöin APIen look and feel olisi kaikkialla sama. Jos nimetään erityisesti teknologioita, niin suosituksia pitäisi ylläpitää ja päivittää, kun teknologiat kehittyvät, se on ihan totta. Ja sen tähän ei olla näihin varsinaisiin linjauksiin haluttu sitoa näitä mihinkään tiettyyn teknologiaan. Eli nämä on hiukan erilaiset nyt nämä API-linjaukset, mitä me kehitetään, kun sitten joillain valtioilla on hyvinkin niin kuin saattaa olla päätetty, että REST on se teknologia, sieltä löytyy sitten API-käsikirjat valtionhallinnolle. Mitä asiaa linjaus yrittää korjata, jos ei tehdä jo monen kertaan kaikissa linjauksissa ja ohjeistetusti yleisten yhteisten standardien mukaan, niin viimeistään nyt olisi hyvä hetki sanoa, mitä yleisiä yhteisiä pitäisi erityisesti noudattaa. Hyviä esimerkkejä valmista lähdekoodia. Täältä voisi Miina kommentoida, että täällä on hyvin paljon noita samoja kommentteja, mitä on ollut tuolla chattikentässä ja ehkä tuossa mun loppupuheenvuorossa voisin ehkä vielä palata tähän kehittämiseen ja tuohon ylläpitoon liittyviin kysymyksiin. Ja nyt näyttää, että ei tähän tule enää ole hetkeen tullut uusia, niin täällä on nyt sitten ihan tämmöinen viimeinen arvio, että vastaavatko linjaukset odotuksiasi tarpeita, eli asteikolla 1–5 voi kertoa sen, että miten tyytyväisiä olette näihin linjauksiin tässä kohtaa. Jos mietitte oman organisaation tarpeita ja mietitte, että miten nämä linjaukset siellä pystyttäisiin toimeenpanemaan, niin onko nämä semmoisia, mitä te tarvitte tai mitä te odotitte. Tässä on selkeästi hiukan hajontaa ja operatiiviset linjaukset on huonoiten vastaa odotuksia. Ja strategisella tasolla on ehkä vähiten sitten hajontaa, että se on tuolla jossain 4 kieppeillä. Taktisella tasolla taas sitten hajontaa on tuonne alemmille tasoille. Nyt näyttää, että tuo vastausvirta pysähtyy, niin ehkä tämmöinen keskiarvo, että 3,5 strategisella ja taktisella tasolla ja operatiiviset pikkasen alle 3,3. Eli toisaalta tämä tulos heijastaa sitä, että me ei olla ihan vielä päästy niihin odotuksiin, joita tälle työlle on asetettu. Liekkö syy sitten se, että meiltä puuttuu se toimeenpano-ohjetaso, on vielä vasta tosiaan se linjaustaso. Mä laitan tähän tuon seuraavan kalvon auki, mikä on viimeinen kysymys, miten voisimme vastata tarpeisiin paremmin. Eli
mitä meiltä nyt, jos koette, että jotain on vielä jäänyt sanomatta, niin tähän voi vastata. Ja ehkä tässä kohti antaisin sitten Miinalle puheenvuoron. Pikkasen mentiin ajasta yli, mitä ohjelma oli laitettu muutama minuutti, niin vastailkaa tähän rauhassa. Mä jätän sen tuonne taustalle auki ja kyllä käymme sitten jokaisen kommentin läpi. Kiitos Maaret todella paljon tästä läpikäynnistä ja kiitos myös katsojille hyvistä kommenteista ja huomioista, mitä noihin linjauksiin annoitte. Voitaisiin sitten mennä eteenpäin. Mä ajattelen, että ihan tähän loppuun on varmaan hyvä vähän kertoa noista jatkoaskelista. Eli tosiaan nyt on tarkoitus näiden kommenttien ja pilotointien ja Google Docsiin saatujen kommenttien perusteella sitten lähteä tekemään noiden linjausten viimeistelyä ja aloittaa se varsinainen toimeenpano-ohjeiden valmistelutyö. Tässä samaan aikaan meillä on myös käynnissä pohdinta siitä, että miten näitä linjauksia ja toimeenpano-ohjeita tullaan sitten jatkossa ylläpitämään ja jatkokehittämään. Eli sitä varten on asetettu erillinen työryhmä, joka sitten tulee tekemään esityksen näiden linjausten ja ohjeiden ylläpidosta ja sitten sitä jatkokehityksestä. Ja tosiaan nämä linjaukset ja toimeenpano-ohjeet tulee ensi syksynä ihan viralliselle lausuntokierrokselle, eli silloin on aikaa tai mahdollisuus niihin vaikuttaa. Ja ensi syksynä on tarkoitus myös järjestää koulutuksia tähän linjausten toimeenpanon tukemiseksi ja valmistella myös koulutusmateriaaleja. Ja sen lisäksi, että me tehdään näitä linjauksia ja toimeenpano-ohjeita, niin hanke on käynnistänyt myös yhteistyön Tieken kanssa, eli Tietoyhteiskunnan kehittämiskeskuksen kanssa. Ja Tieke tulee tukemaan tässä linjausten toimeenpanossa ja sidosryhmäyhteistyön fasilitoinnissa. Eli niin, että saataisiin myös sitä yksityistä sektoria mukaan tähän linjausten valmisteluun ja toimeenpanon tukemiseen. Sen lisäksi meillä on yhteistyö käynnissä DigiFinlandin kanssa, ja DigiFinland toteuttaa tällaisen tilanneanalyysin, selvityksen julkisen hallinnon API-kehityksestä, missä sitten pureudutaan vähän tarkemmin siihen, kun tuossa jotkut kommentoi, että minkä näköisiä ongelmia tai tarpeita ehkä tähän vielä tarkemmalla tasolla näihin linjauksiin ja toimeenpano-ohjeisiin liittyy, niin meidän on tarkoitus sitten kyseisen analyysin tuloksia hyödyntää vielä näissä linjausten viimeistelyssä ja toimeenpano-ohjeiden valmistelussa. Mutta tässä kohtaa niin haluan lämpimästi vielä kiittää teitä kaikkia ja pyytäisin, että kävisitte antamassa palautetta tuolla menti.comissa. Tuosta näette tuon koodin ja jos kollegat voivat sieltä heittää sen koodin vielä tuonne chattikenttään. Ja tosiaan tämä tilaisuus taltioidaan ja se tulee tekstitettynä saataville sitten sinne VM:n verkkosivuille toukokuun tai tämän kuun loppuun mennessä. Ja jos teillä herää mitä tahansa kysymyksiä, niin laittakaa ihmeessä sähköpostia tihat.vm.fi ja seuratkaa meidän Trello-alustaa ja osallistukaa ihmeessä hankkeen tämmöisiin tilannekatsauksiin. Seuraava taitaa olla parin viikon päästä. Mutta tässä kohtaa haluan toivottaa kaikille hyvää päivän jatkoa ja kesää ja palataan näihin asioihin sitten vielä myöhemmässä vaiheessa. Moi moi!